Tervetuloa Pasilan urheiluhalliin. Meillä on tänään mielenkiintoinen tilaisuus. Salibändiä pelataan täällä Pasilassa tänään Helsingin IFK vastaan Oilers ja perinteinen seura Helsingin IFK Suomen mestari vuonna 2000. Mennään tutustumaan, minkälaiset VIP-tilat ovat Salibändi IFK:lla tällä hetkellä. Mennään tänne ja pitää mennä. Halo! Täältä tilat pitäisivät löytyä täältä. Topi! Jokke! Halo! Tilojen siis pitäisi löytyä täällä, mutta kenties ne ovat siirretty tuonne IFK:n toimiston suuntaan, eli yläkerran saunatiloihin. Otamme sinne siis hissin. Eli siis pommisuojista niitä ei löytynyt, mutta ne ovat myöskin olleet monta kertaa tuolla yläkerran saunatilassa, eli menemme hissillä sinne ja katsomme, missä ovat VIP-tila. Katsotaan, täältä ne varmasti löytyvätkin. Täällä on jo muitakin VIP-vieraita ilmeisesti menossa sisään ja menemme sinne mukaan. Ja... Anteeksi! Onko täällä, anteeksi, keskellä, onko täällä Helsingin IFK salibandy joukkueen VIP-tila? On, vittu. Siis anteeksi, oletteko kenties VIP-isäntä? On. Eli voitko kertoa lyhyesti, minkälainen tarjoulu ja minkälainen tilaisuus täällä on niin VIP-asiakkaille tänään luossa? Niin paljon kun kannatte kamaa tänne, niin paljon on keittoa. Joo. Tämä on nöyryyttävä tilaisuus siinä mielessä, että käsittääkseni Helsingin IFK:lla ei ole mitään VIP-tilaisuutta täällä hallissa. Tämä on korsopedo saunailta. Sori, anteeksi. Hyvät löylyt ja... Joo. Mennään kattelemaan. Siellä on aika rumat lukemat. Ilmeisesti se on purattu jo vähän aikaa sitten se VIP-tila. Että... Tämä ei ollut hyvä juttu yhtään. Tehdään vielä pieni tiedustelu tähän näin. Anteeksi. Olette ilmeisesti täällä niin kuin Helsingin IFK-hommissa, niin me ollaan nyt etitty VIP-tilaa. Löytyykö sitä mistään täältä? Ei taivaan. En tiedä. Pelkkä pommaria taisi olla. Mennään etsimään Tom Sander käsin. No niin, olemme vihdoinkin löytäneet Helsingin IFK VIP-tilat täältä Pasilan urheiluhallista. Eli tämä on mielenkiintoinen tila siinä mielessä. Eli tämä on niin sanottu hyväntekeväisyyspiste. Eli täältä saa ostaa omat juomat, jos haluaa. Eli näin siis homma toimii täällä Pasilan urheiluhallissa Helsingin IFK kotiottelussa. Ja hyvän tekeväisyyteen Helsingin IFK junioritoiminnan hyväksi menevät nämä rahat. Tämä on siis VIP-vieraille, totta kai juomat ovat ilmaisia, mutta niistä saa maksaa, jos haluaa. Ja me totta kai maksamme, koska haluamme nuorison hyväksi tehtyä. No niin, nyt ollaan vihdoinkin päässyt sitten syvien kysymysten äärelle. Meillä on täällä Mr. IFK, Tom Sander. Olemme tässä pitkään etsineet jo illan aikana. Missä on Helsingin IFK VIP-tilat? Suora kysymys, suora vastaus. Missä ovat Helsingin IFK VIP-tilat? VIP-tilat löytyvät perinteisesti tapaa tuolta pommihuoneesta ykköskerroksesta. Ja... Anteeksi, nyt täytyy keskeyttää. Me kävimme siellä jo ja siellä ei ollut mitään. Okay. Mitä kommentoit tähän? No, se oli, elettiin vuotta 2002, kun KOF lopetti yhteistyön meidän kanssa. Ja... Tällaisia ilkeämielisiä huhuja on nyt liikkunut, että sen jälkeen kaikki alkoholit ovat toimitut teidän osoitteeseenne. On, pitää täysin paikkansa ja myöskin perinteinen nunnauuni on uudistunut. Tom Sandell. Nouseeko Helsingin IFK vielä? Kyllä nousee. Ehdottomasti vielä tässä ottelussa 14-13 voittoon. Näin siis Pasilan urheiluhallilla. Anteeksi, nyt. Joo, näin.